Eräs katsojaystävällisimmistä radoista on ilman muuta Maximarketin parkkipaikka, jossa on joka miehen luokkaa ajettu jo useita kertoja. Siellä on totuttu aina näkemään todella huimia kaatoja, johtuen siitä, että radalle on nämä rengaspinot pistetty tekemään näitä kaarteita. Siellähän ei varsinaisia korkeuseroja tasaisella parkkipaikalla ole. Ja järjestävänä seurana on toiminut aina ansiokkaasti Tapiolan urheiluautoilija.
Thank you.